yksi vielä, mutta... Killeri vielä. Aika hyvä oli tää Lakamaa 2. Ajollisesti tosi tyytyväinen, mutta en pysty vastaamaan Citroenin vauhtiin. Että... Olen tyytyväinen autoon ja ajoin muuten kulkee, mutta ei mulla mitään mahdollisuuksia siihen vauhtiin. En mä tiedä, mistä mä saan sitä vauhtia lisää. Mutta katsotaan nyt. Nukutaan yö yli sitten ja katsotaan, mitä huomenna tuo tullessaan, kun on killeriä. Saa ennusteet tarkeen vielä vai ei? Kyllä toi on että ehdottomasti. Ei mitään, jokaiseen pitää keskittyä nyt tosissaan ja maalissa jaetaan osa palkinnon.